Dori, nyt sitä olisi menossa kotiin päin tässä, ja mä kävin lataamassa puheaikaa kympillä. Pitää laittaa se tekstiviesti, että mä saan puheaikaa kympillä ja nyt syömään ja rauhoittuun ja viikonloppua viettää. Oikein mahtavaa viikonloppua kaikille. Täällä on pimeetä, kun taas on pimeetä, katsotaan pimeetä. Lunta saisi olla ja pakkastaa. Ei tällaiset kelit ole ihan, nää kelit on ihan periseestä. Sanon suorastaan sen, mitä ajattelen. Että kyllä lunta saisi olla ja pakkasta saisi olla. Ne alkaa jo riapoon nää tämmöset lämpimät säät, että täällä ei tarvii edes pitkiä kalsareita käyttää jalassa, kun täällä voi mennä ihan... Ei tarvii sellaista, kun ei täällä edes pakkasta. On kyllä loskasta ja tällaista ihan surkeata keliä. Voin sanoa, että kyllä nyt tarvii säkkiä sitä pakkasta ja lunta. Mut joo, pimeetä on, lunta saisi olla. Kyllä se lumi tekis hienoa, kun olisi lunta ja valosaa tulis, kun olisi lunta. Tääkin olisi hienoa, kun olisi lunta tässäkin kadulla, eikä tarvitsisi olla näin pirun pimeitä täällä mennä vaan. Ihan kuin pimeessä menee. Ihan kuin pimeessä vaan kulkis täällä. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, nyt kotiin syömään ja juomaan kaffetta ja rauhoittua ja viikonloppua viettää. Ja sitten huomenna pitäisi vähän lähteä hakemaan vähän pakettia. Mulla on jonkunlaisesti tullut matkahuollolta pakettia. Tai matkahuollon kautta tulossa pakettia. Sitten olisi kaupassa yksi paketti, postissakin pitäisi olla. Niin pitäisi ne hakea huomenna pois, ne paketit huomenna pois. Sellaista. Mut ei tässä sen kummempaa, niin mä rupeen tästä hipsimään kotiin syömään kasvispihviä ja kahvittelee ja rauhallista iltaa viettää. Näin se vaan meikä se ilta menee. Aamulla päivällä ei oo pimeetä, heti kun kotiin lähtee, niin on niin pimeetä, että huhhuh, ja vielä kerran huhhuh, kun pimeetä on. Ja kello hiipii kohta 4:30. Se on kohta ilta-aika jo, se on kohta lasten nukkumaan mennyt aika tässä kohta, tai pikkukakkonen tulee nytte. Mutta ei ihan vielä lasten nukkumaan mennyt aika, mutta melkein. Mutta tämmönen tapaus. Ei tässä oikein oo videoita tullut, kun ei pysty kuvaamaan nyt oikein, kun nyt mennään kotiin ja se on ilta. Näin se vaan menee. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja pitäkää lippu korkealla ja tanko liukkaana ja pitäkää toisistanne huolta. Ja se on sitten, katsotaan vielä illen vasta, mitä illalla touhutaan vai touhutaanko yhtään mitään. Meneekö elokuvan katseluksi näihin kuvia tunnelmiin. Nyt mä hipsin kotiin. On täällä vähän viileä, mutta ei pahan viileä. Onneksi on hanskat on. Mut näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä pimeydestä.